Suurvalta Ruotsi. Keskiajalla Pohjoismaat, Tanska, Norja ja Ruotsi muodostivat valtioliiton Kalmarin unionin 1397-1521, mutta pian ruotsalaiset alkoivat napista yhteistä hallitsijaa vastaan. Gustav Vaasan johdolla Ruotsi erosi liitosta 1521. Vaasasuvun hallitsijat järjestivät maan hallinnon ja armeijan tehokkaaksi. Gustav II Adolf teki Ruotsista sotimalla 100 vuodeksi koko Itämeren alueen suurvallan. Tieteen vallankumous. Euroopan kansat kyseenalaistivat 1500- ja 1600-luvulta alkaen monia vakiintuneita ajatuksia. Tiedemiehet, kuten Galilei ja Newton, kehittivät uusia menetelmiä ja tekivät keksintöjä, jotka perustuivat omiin havaintoihin ja kokeisiin. Fysiikka, anatomia, tähtitiede, matematiikka ja muut luonnontieteen alat edistyivät huomattavasti. Aurinkokunnan malli. Kun planetaarion kampea väännetään, planeetat alkavat kiertää aurinkoa. Yksi maan kierros auringon ympäri kestää vuoden. Tämän planetaarion kaukaisin planeetta on Uranus, jonka kierros auringon ympäri kestää 84 kertaa kauemmin. Galilei ja kirkko. Aurinkokuningas. Ludwig XIV oli ensimmäinen ja merkittävin rajattomista yksinvaltiaista, jotka hallitsivat Eurooppaa 1600- ja 1700-luvulla. Aurinkokuningas Ludwig XIV teki Ranskasta Euroopan mahtavimman maan. Hän kokosi pelätyt sotavoimat ja rakennutti Versailles'in ylellisen palatsin, jonka hovin loistoa ihasteltiin kaikkialla. Ludwig XIV Ranska. Hovielämä. Tyypillinen hovimies Ludwig XIV hovissa Versaillesissa käytti pitkää kiharaista peruukkia, jonka Ludwig XIV itse toi muotiin. Hänen pitsikoristeinen silkkisolmukkeensa solmittiin ruusukkeeksi. Nappirivit ja nauhasilmukat koristivat hänen hyvin istuvaa takkiaan. Raskaan takin hihan käänteet napitettiin ylös, jotta paidan pitsihiha jäi näkyviin. Hänen liivinsä oli valmistettu muodikkaasta paksusta brokadista. Hän käytti silkkisukkia ja korkeakorkoisia kenkiä, joissa oli tylppä kärki. Kolmikymmenvuotinen sota. Kolmikymmenvuotinen sota 1618-1648 oli viimeinen ja tuhoisin uskonsodista, jotka pyyhkäisivät yli Euroopan uskonpuhdistuksen jälkeen. Se syttyi, kun Böömin, nyky-Tsekin, protestantit kapinoivat katollista herraansa Itävallan pyhää saksalais-roomalaista keisaria Ferdinand II vastaan. Sota oli silti enemmän kuin katollisten ja protestanttien välinen selkkaus. Siitä sukeutui taistelu Euroopan ylivallasta, jota havittelivat Ferdinand Espanjan ja Bayerin avulla sekä Ruotsin ja muiden protestanttisten maiden tukema Ranska. Gustav II Adolf.
Magdeburgin piiritys. Pyhän saksalais-roomalaisen keisarin armeijaa komentava kreivi Tilly alkoi toukokuussa 1631 piirittää Magdeburgia, joka hallitsi Elbejoen tärkeää ylityspaikkaa Saksassa. Tilin pääjoukot koostuivat sotilaista, joiden aseena oli piikiksi sanottu keihäs. Heitä tukivat muskettimiehet ja ratsuväki. Paikalle vedettiin hevosilla raskaita tykkejä, joilla pommitettiin kaupungin geometrisesti rakennettuja linnoituksia. Kaupunki tuhottiin erittäin raaasti ja Tiliä alettiin kutsua Magdeburgin teurastajaksi. Hollannin kulta-aika. 7 Hollannin maakuntaa julistautui 1580-luvulla Alankomaina itsenäisiksi Espanjan vallasta. Seuraavien 100 vuoden kuluessa Hollanti koki talouden ja taiteen kulta-ajan. Amsterdamin satamasta kasvoi maailman suurin. Rembrandt ja muut hollantilaiset kuvataiteilijat kehittivät omaperäisen ilmaisutyylin. Maustesaaret. Itä-Intian eli nykyisen Indonesian maustesaaret eli Molukit tuottivat suurimman osan Euroopan tarvitsemista mausteista. Muskottipähkinää kasvatettiin Bandalla ja neilikkaa Ambonissa. Kaneli oli Hollannin Itä-Intian kauppakomppanian tuottoisin mauste. Mausteet kulitettiin Jaavalla sijaitsevaan Bataviaan nykyiseen Jakarttaan, joka oli Indonesian hollantilainen pääkaupunki. Sieltä mausteet laivattiin edelleen Eurooppaan. Kauppa ja talous. Englanti 1600-luvulla. Englanti koki kovia 1600-luvulla. Vuonna 1642 syttyi katkera sisällissota kavaljierien ja keropäiden välillä. Karle ensimmäinen mestattiin 1649 ja Englannista tuli tasavalta eli Commonwealth. Edes restauraatio eli kuninkuuden palautus ei lopettanut koettelemuksia. Lontoo joutui ruton ja tulipalon kouriin ja suuri osa kaupunkia tuhoutui. Kavalierit ja keropäät. Sisällissodasta restauraatioon. Viola. Suurvalta Ruotsi. Mantsu-Kiina. Mantsu-kansa oli lähtöisin Mantsuuriasta, Kiinan muurin pohjoispuolelta. Mantsut valloittivat Beijingin 1644 ja perustivat Qing-dynastian. Koko Kiina joutui heidän valtaansa 40 vuodessa. Mantsut kolminkertaistivat Kiinan pinta-alaan valloittamalla Tiibetin ja muita maita. Samaan aikaan talonpojat kuitenkin köyhtyivät, sillä väkiluku kasvoi. Euroopan kauppa. Matka Intiaan. Gruber ja Dorville lähtivät huhtikuussa 1661 Beijingistä vanhaa karavaanitietä pitkin länteen Sianiin. Sieltä matka jatkui vuorien ja ylänköjen poikki kohti Tiibetiä, joten hevoset oli vaihdettava vankkoihin jakkihärkiin. Lokakuussa 1661 he saapuivat ensimmäisenä eurooppalaisina Tiibetin pääkaupungin Lhasaan ja näkivät maanhallitsijalle Dalai Lamalle vuoren rinteeseen rakennetun Potalan palatsin.
Sieltä he jatkoivat Katmanduun ja saapuivat viimein Intian Agraan 11 kuukautta Pekingistä lähdön jälkeen. Agrassa Dorville sairastui ja kuoli. Kryyper jatkoi matkaa Eurooppaan, missä hän teki selkoa seikkailuistaan. Tokugawa Japani. Sisällissota repi Japania 1460-luvulta lähtien. Shogun samurai armeijoineen ei kyennyt pitämään kurissa keskenään taistelevia sotaherroja. Eurooppalaiset tulivat Japaniin 1540-luvulla ja toivat mukanaan aseita ja kristinuskon. Tuliaseet auttoivat kolmea suurmiestä, Oda Nobunagaa sekä Hideyoshia ja Tokugawa Ieyasua ottamaan vallan 1550. Ieyasu sai Japanin viimein rauhoittumaan 1603. Hänen sukunsa hallitsi maata yli 250 vuotta. Ulkopolitiikka. Samurai haarniska. Samurain haarniska koostui ohuista metallilevyistä, jotka kiinnitettiin toisiinsa silkkinyöreillä. Kypärä niitattiin kokoon rautalevyistä. Tämä kypärä on koristettu vesipuhvelin sarvin. Joskus samurai käytti suojanaamaria, jonka uhkaava kasvokuva hirvitti vihollisia. Haarniskan hihat oli tehty yhteen sidotuista levyistä ja rengasketjuista, joten samurai pystyi vapaasti heiluttamaan miekkaansa. Raskaat hartialevyt oli kiinnitetty nyöreillä panssarin olkahihnoihin. Yhdistettyinä nämä haarniskan osat antoivat samuraille taistelussa erinomaisen suojan. Ashante. Ashante-kansat yhdistyivät johtajansa Ashante-Heenen alaiseksi kuningaskunnaksi vuonna 1695. Seuraavat 150 vuotta Ashante-kuningaskunta oli Länsi-Afrikan suurvalta. Ashantien rikkaus perustui pääasiassa kaupankäyntiin kullalla ja orjilla muiden Afrikan maiden ja eurooppalaisten kanssa. Ashantien hallinto. Hausamaat. Hausamaat kukoistivat nykyisen Pohjois-Nigerian alueella Länsi-Afrikassa. Ensimmäinen Hausa-valtio perustettiin 800-luvulla, mutta vasta 1400-luvulla Hausa-kansat kohosivat rikkautensa ja valtansa huipulle. Päinvastoin kuin Ashantit, Hausat olivat hyvin vähän tekemisissä rannikon eurooppalaisten kauppiaiden kanssa. Sen sijaan he kehittivät tärkeitä kaupan ja kulttuurin yhteyksiä arabimaailmaan Saharan halki. Hausojen maailma. Safavidi-valtakunta. Persia joutui 1501 Safavidien valtaan yli 800 vuodeksi. Samaan valtakuntaan kuuluivat myös nykyinen Irak ja osia Afganistanista. Safavidi-valtakunta oli kukkeimmillaan Shahi Abbas ensimmäisen aikana. Hän perusti pääkaupungin Esfahaniin, josta hän rakensi Lähi-idän kauneimpiin lukeutuvan kaupungin. Sota ja uskonto. Noitia ja noituutta. Vuodesta 1450 vuoteen 1700 sekä Euroopassa että uusissa Amerikan siirtokunnissa vainottiin vimmatusti niin sanottuja noitia. Heidän uskottiin olevan liitossa paholaisen kanssa ja harjoittavan taikuutta toisten ihmisten turmioksi. Usein noidiksi epäiltyjä kidutettiin, kunnes he tunnustivat. Sitten heidät hirtettiin tai poltettiin roviolla. Salemin noidat.
Amerikan uudisasukkaat. Pohjois-Amerikan ensimmäinen eurooppalainen siirtokunta oli Floridan Saint Augustine, joka perustettiin 1565. Euroopasta alkoi 1590-luvulta lähtien tulla Atlantin yli siirtolaisia aloittamaan uutta elämää uudessa maailmassa. Englantilaisten ensimmäinen siirtokunta oli Virginia. Se saavutti menestystä kapteeni John Smithin johdolla tupakan kasvattajana. John Smith. Pyhiin vaeltajat. Mayflower. Keskiviikkona 6. syyskuuta hienoisen tuulen puhaltaessa pohjoiskoillisista, loittonimme Plymouthista ja koettuamme monia vaikeuksia rajuissa myrskyissä, Jumalan avulla vihdoin seuraavan marraskuun 9. päivän koitteessa saimme näkyviin maata, jota arvelimme Cape Codiksi, ja niin jälkeenpäin myös osoittautui. Sen ilmestyminen tuotti meille suurta iloa, varsinkin kun maa näytti suuremmoiselta ja metsä ulottui merenrantaan asti. Merirosvoja ja plantaaseja. Euroopan maat taistelivat Karibian meren saarten Länsi-Intian omistuksesta 1800-luvulle asti. Saarten vitsauksena olivat merirosvot, jotka ryöstivät kauppalaivoja, mutta sokeri kasvoi Länsi-Intiassa kerrassaan mainiosti. Euroopan siirtolaiset toivat Afrikasta orjia työhön sokeriplantaaseille, maatiloille ja tekivät huimia voittoja. Merirosvo mustaparta. Mustaparta koetti tahallaan näyttää mahdollisimman hurjalta. Vihollisia kohdatessaan hän pelotteli heitä pistämällä tukkaansa sytytettyjä ilotulitteita. Hän sai lisänimensä kasvattamansa suuren mustan parran mukaan. Mustaparta oli aina vahvasti aseistettu. Hänellä oli muun muassa monta pistoolia tungettuna vyönsä sisään. Merirosvoja ja kaappareita.